nyt on parempi. Nyt näkyy. Hei, kumpi avaa? Hei, kivipaperisakset ensinnäkin, kumpi avaa? Sinä. Ei me mitään paperia. Eikö? Ei. Minä mä avaan. Sä avaat sen. No, mä avaan. Ei, en mä tiedä. Vai otetaanko me kivipaperisakset? Olisiko se jännää? Tää on näin jännittävä tilanne. Mä laitan kyllä hiukset kiinni. Hei, siihen kun sä kivan aromin. Siihen. Aromin. Mä en halua mun hiuksiini nyt aromia. Kattokaa, tää alkaa paisuun tää purkki, kun tää on tullut lämpöisestä, ei kylmästä lämpöisestä. No niin, varmaan. Tää kerää siis pöyryjä. Tää on järkyttävän kokoinen se paino. Onks meillä nyt sitä vettäkin? Oh. Okei. Okay. Näin, tutkan kalastajan luukki alkaa. No niin, no niin. Tästä näin. Ihmiset, ketkä tuli tänne Instagramin seuraajaksi sinne, niin me syödään siis ruotsalaista herkkua. Tästä on, tätä on puhuttu sitten tuolla ympäri tätä pitkiä, että kolmella muodilla vedetään. Hei, olisiko kivi jopa perisakset? Olisiko ruokarukoumassa? Ois. Kyllä. Ois. Kiitos Jeesus ruoasta. Kiitos Jeesus ruoasta. Siunaa meidän ateria. Siunaa ruoka. Aamen. Aamen. Pannaan se sinne nyt sitten jo. En mä tiedä. Mullahan lentää heti tosta. Okei. Okay. Vitsi se murskas sen! Mä avaan purkin. Tehkää hyvin. Tehkää hyvin. Mä otan pikkasen ruokaa. Mä otan pikkasen etäisyyttä tänne. No ei se sieltä kyllä tota noin. Et millä mä tällä mä kyllä avaan? Sillä. Sillä. Oot armeijassa käyttänyt. Kyllä. Kyllä mä vähän katsotaan. On tää mielenkiintoinen juttu. Mä oon maailman lopun ruokaa, mutta tänään syömme hapan silloin. Tervetuloa seuraavaan. Kunnolla sinne alle se sitten. Juu. Ei tää varmaan tää kosahtaa, kun saa kotoa. Eihän tää aukee. Nyt tai! Kato, nyt tulee hyvin! Mikä? Mitä on haissa? Ei tuu haju. Hui! Ei tuu mitään hajua. Hai tulepas! Aivan viemäri haju. Varoitte se hyökkäys. Ei tässä mitään hajua. Nyt se mahdollista mitään. Mun sinnaus oli niin hyvä, että tota... Jeesus sulki mun hajulaista. Se armahti mua. Kuule. Ei kun nyt tuli. Kyllä se tarvitsee. Kyllä, se haisee ihan viemärillä. Tuleeko sinne? Tulee. Nyt tulee. Terve. Hyi saasta. Siis tää haisee oikeesti viemärille. Todella viemärimäinen haisu. Nyt se kannattaa varmaan tuossa lattialla. Sit tuolle maassa tehdä, niin pysyy paremmin. Kyllä, katsotaan tästä. Tää joutuu vähän kauemmaksi. Oikein, tiedätkö semmonen. Mulle tulee mieleen niin kuin homehtunut... Hyjetty. Homehtunut... Tuo, jos on joskus hernesuppa jäänyt pitkäksi aikaa kattilaan. Hyjettä. Hoho. Tästä näkyy kommenttia. Nyt tulee. Tulee semmoinen tosi maa. Mut ei tuu yökkörefleksiä vielä. Ehkä mulla ei oo sitä yökkörefleksiä. Ei tuu mullakaan vielä. Onko se Sima täällä? Vähän tuli. Vähän tulee se. Mä olen oikein se Sima. Mitä enemmän mä avaan tätä, niin sen kauheammaksi tää haju. Nyt ei se ole enää semmonen viemäri. Ei, nyt se on enemmän semmonen oksennus. Ihan oikeesti. Nyt rupeaa haisemaan yrjälle. Mä en tajua niitä ruotsalaisia. Mä en ikinä ymmärtänyt ruotsalaisia, nyt mä ymmärrän vielä vähemmän. Ei millään pahalla ruotsalaisille sitten. Mutta ei hyvällä. Näkyykö live hyvin sinne? Hyjettä! Nyt tulee, se aina pöllähtää sieltä, kun mä pumppaan. Miten tän voi laittaa suuhun? Samu, sä tuut maistaa. En tuu. Samu tulee maistaa. En tuu. Ihmiset tiikeis, kuka haluaa, että Samu tulee maistaa. Terve vaan kaikki Villen seuraajakin siellä, niin Suurströmmingiin. Ville hävisi. Se varmaan niinku, se vaan poistui paikalta. Tulee tänne asti. Tuleeko? Oi, tää koko paikka on täynnä. Eikö sä mitä mä vein? Hyi vitsi! Tiedätkö mikä tota... No tutkimiehet tuonne hommissa tuolla, niin ne rupeaa luulee, että tuolla on viemäri mua. Joo! Hyi että! Nyt!
Hyjätä, se vaan voimistuu koko ajan. Se voimistuu. Se voimistuu. En mä pysty tätä syömään. Ei tätä pysty laittamaan sun. Mä oksennan oikeesti, kun mä laitan tätä sulle. Hirveä aina. Nyt aukee. Nyt aukee sitten. Okei, tuolta. Vielä vähän enemmän. Mulla on nää kädet, siis nää mun hanskat. Niin mä veikkaan, että näistä tulee kohta läpi tuolla haju. Mä oon ihan siis tossa tavarassani mun kädet. Yeah. Mä otan lähikuvan susta. Hyjättä, nyt tulee se semmonen hyjättä. Hyi vitsi. On todella kuvottava haju. On todella paha. On. Tää on tosi paksu tää. Siis tää on varmaan joku erikoispaksu tää purkki ja onkin tää kans. Koska mä en oo ikinä nyhdyttää tämmöstä purkkia. Hapan silakka. Siellä ne on, Ville. Kato. Siellä ne on. Oi! Siellä ne on. Kuuluisa herkku sitten on. Noniin. Hyjettä! Miltä se nyt haiseesti? Hyjettä! Oikeesti! Tää pitää suolistaa. Niin, että ei pysty, siis jengi on niinku tosi kaukana siitä. Jättä, mä en haistettu tätä enää kertaakaan, mä laitan sen vaan suuhun. Niin tuli koko kroppaan semmonen. Tää pitää suolistaa tosta noin. Ei! Ei jyläkitä. Ei tää voi haistaa näin pahalle, hei. Eihän tota voi maistaa. Mä en oikeesti, mä otan sen suuhun ja se on siinä oikeesti, se riittää mulle. Mä en tota syö. Syöt se. Mä en syö sitä, ei sitä syö nyt tunnakaan. Ei sitä syö nyt tunnakaan. Täältä pitää ottaa pois tää. Kyllä. Tää ranka. Näkyy. Terve jengi, ketä on tullut siinä. Nyt syödään siis hapansilakkaa Surströmmingi. Tää on ihan karseeta, siis ihan kamalaa. Hiettä, mä en, siis kun mä menen kyykkyyn, niin tulee se. Nyt tulee vielä kamalampia. Kyllä. Miettikää, kun ne on avannut niitä semmoisessa pienessä henkilöautossa. Joo. Kyllä mä voin vaan kuvitella. Itse sitä. Voisiko joku avata ton pullon? Tarvitaan. No mutta mihin tässä oksennat? Tuohon johonkin luokkaan tuohon lattialle vai? Tuohon ämpäriin vai? Niin mutta kun yhtä aikaa se vedetään, niin en mä halua mitään kimppauksia. Ani, otaks sekin? No en mä tiedä, otanko mä. No se perkaa omas. Se on nyt on lähellä, ettei tuu yökkä. On lähellä ja mulle ei yleensä tuu. Siis tää on niinku mätä. Oi, ihana. Jotkut nauttii tästä. Mä en ymmärrä ihmisiä oikeesti. Viisaasta. Oi, sisälmykset sieltä tulee. Tulee. Kukkuluuru. Ei tätä voi syödä. En mä pysty tätä syömään. Kyllä se täytyy syödä. Ei hyvänen aika. Kokeillaan. Olen tää niin burja tän kanssa. Tää on ihan kauheeta. Otat vaan ruodon pois, ettei niitä tarvi syödä. Se ei riittää ihan tän verran. Ei ku tämmönen. Ei tommosta voi, joo. Ei todellakaan. Siis ei se oo syöntiä. Se on ihan, miksi sä lähet tähän vaivaan sitten, jos et sä vedä niinku kunnoslaisia. Because of you. Hei. Ku ei, ja sit sulla on nahkat. Siinä mitä sä nahkaa? Sit sä kalastaa nahkaa, se on muutenkaan. Avaa se. Ja sitten ota sieltä se liha. No ota tässä liha täältä. Lähteekö paku sieltä? En tiedä, vaan hakeeks jotain tavaraa. Mulle riittää tää äpille. Kyllä on, ei voi nössötä hei. Mä annan sulla vähän lisäämistä. Ei. Kato, joo. Niin tossa. Eihän se pysy sisällä muuta. No, tosta noin. Missä sulla se oma palaa? No tossa se oli. Sä meinasit hyvä hylätä se. Tässä. No niin, tosta. Noin. Noni. Kolmosella. Niin kai, että pitää tulla silleen, että näkyy vittuvaa. Tuolla muuta on munkin vieressä. Ai niin, siellä. Ota ne. Jotenkin tää. Noni, mulla on ämpäri tossa. Kolmosella lähtee. Oi, tää niin paha on. Älä ajattele mitään. Nyt kyllä. En mä pysty tätä nielosia. Ai ihan kauheeta. Kun älä ajattele sitä, niin se... Hei!
Tässä tulee semmoinen kuin virtsanmaku suuhun samalla. Niin tulee. Hyi vitsi. Tää pois. Korona-aikana varaan pullosta ihan sama mua nyt. Tää lähe pois tää maku! Aika hyvin pysty pitää to. Se ajatus on paljon. Nielasin. No hyvä, niin minäkin. Mutta siis en syö koko kalaa. Ei mulla rupee nokka vuotaa. Mutta tota, kyllä ne aika herkissä on niiden makuaistia, että me ollaan varmaan pohjalaisia niin kuin ihan oikeasti, koska tota, katsoin niitä amerikkalaisia videoita, niin kun en pysty oikein kunnolla syömään tätä niin kuin oikeasti. Mutta siis mä olisin odottanut, että se on vielä pahempaa kuin mitä se on. Niin mäkin. Siis se haju on pahempi kuin se maku. Se on. Haju on paljon pahempi kuin se maku. Siitä mulla tuli kaksi syökköä ja sitten kun mä laitan ton suuhun ton kalan, niin se ei ollut niin paha se kalan maku. Sehän maistui niin kuin vähän, siinä oli jotain samaa kuin sillissä. Mutta tota, se on kokeiltu. On se nyt. Se on ihmisen kokeiltu. Mutta hei, mun täytyy sanoa, kurja. Että sillä tavalla kun ruottalaiset syö sen, että siihen pannaan sipulia, se ohutleipä, perunaa ja jotain smetanaa, niin toi voi olla jopa hyvä. Niin no. Snippaa vielä tuosta ei pysty. Se kun se tulee tuohon nenän. Mitkä sun arvosanat? Tuossa tulee se semmonen. Hyi! Toi on niinku siis, hyjät. Jos... niinku... En mä tiedä, voiko mä verrata sitä siihen, miltä se haisee. Siis tää haju on tässä kamalin, katsokaa. Tuolla se on se, no nyt se on tippu tohon melkein kuvaa. Täällä voi haistaa sitten täällä vähän suuströmmingi tässä hetken aikaa, tässä viemäri voi tuoda. Siinä se nyt on. Tää kun teillä haistaa. Siinä se nyt on. Onko tämä huomenna uutisissa TB Ville söi hapansilakkaa? Katso reaktio. Varmaan Ilta-Sanomista löydetään. Toi haisee kyllä ihan järkyttävää. Tää on niin järkyttävää. Tätä haistaa niin. Joo, mitäs siellä sanoo? Oi! Siis toi haju. Siis se antaa sen reaktion, mutta sitten kun se laittoi suuhun. Ei tullut hanskoja läpi. Funtsit vaan mansikoita. Funtsit kauniita ajatuksia elämässä. Rukoilet mielessä. Niin yksi pahimpia hajuja, mitä mä oon kyllä haistanut, että niinku menee ihan siis top ykköseen, top kolmoseen. Mut mieti kun niitä, kun ne avaa oikeasti jossain pienessä komerossa. Ei voi olla paha. Ilman tota, mä uskon sen yrjöreaktion, kun ne avaa sen ei veden alla. Joo. Ja sitten kun se tulee se roiskase, sillä on joka paikkaa. Siellä on autossa se videokaveri. Kuka avaa tän autossa? Joo, tää mitäs tässä lukee? Jep, ei voi olla paha, kun viherahkin hörppii jopa liemetkin. Niin, kuka hörppii? Mutta täytyy sanoa, äärimmäisen suolasta, sitten pieni vivahde johonkin tämmöiseen sipuliin siinä on. Että jos sen syö niin kuin se pitäisi syödä, niin kuin ruotsalaisittain, niin se voi olla jopa hyvä, että mä... Mulla haisee läpi nää kädet. Mä haluaisin kyllä periaatteessa maistaa sitä sillä lailla, niin kuin se kuuluu syödä ihan sillä lailla niin ruokalajina. Mulla loppuu akku tuota. Mutta en mä kyllä rupee odottaa. Hyy, nyt tuli röyhtäsi se. Oi. Niin joo, se on muuten paha. Mä en aio röyhtästä tänään enää. Mä en aio enää ikinä röyhtästä. Ota tosta kunnon hörppy simaa, semmonen glug glug glug. En ota, kun sä röyhtäsi. Ei. Tää tuli suoritettua. Tcham, tcham, tcham. Mistä tän sai muuten silleen, että tää nyt ei häviä? Mä haluan tän tallentaa. Huomenna sitten radiojauhoista. Niin joo, mulla tota mistä tallenne tää, meni. Mistä tää menee silleen? Valitettavasti. Jätkät, miten tää pannaan niin... Sä pistät sen ensin tota pois, lopetat sen. Eli kun jos mä lopetan, niin sitten käy just silleen, että... Mun mielestä sitä... sen jälkeen pitäis kysyä sitä, että tota, tallennetaanko vai ei, kun sä lopetat sen lähetyksen. Onks varma? Mun mielestä se menee ikäs. Vitsi, ei haluaisi tätä... Mitä no, täällä on? Mulla joka tapauksessa meni. Mulla tuli röyhtää, se oli kamalaa. Oli kamalaa. Arvosana. Sanotaanko arvosana menee ehkä tonne, kyllä se sinne näistä kaikista, mitä me ollaan vedetty, kysymykset. Niin tota, kyllä se nolla on.
Hyi, se tulee vielä. Mistä se tulee, se haju? Kyllä se on nolla. Tälle ei pääse kuin nollaan. Tosta, mitä jos mä painan tosta ja sitten lopetan ja haluatko varmasti lopettaa live-videoon? Ei tää anna vielä mitään tallennuksia, hei, mä peruutan tästä. Mistä tää tallentuu? Mä en tiedä, mitä mulla tulee aina se, että tallennetaanko live-lähetys. Oot, kato, tosta nyt painetaan, lopeta. Haluatko varmasti lopettaa? Niin tuleeko nyt kos? Sen jälkeen se tulee mun mielestä. No, jaa tarina. Okei, jaa tarina. No, sit se menee. Mikä se on Villen arvosana? No mä pistän paremmaksi. Kyllä mä ykkösen annan sille. Ei ole nolla. Että kyllä mä voin nähdä, että niin kuin kokonaisuudessaan ruokalajina siinä mukana, niin se voi antaa pikantin lisän, mutta voi niitä, jotka syö kokonaisen tommosen kalan. Ja sitten kato, kun mä oon kattonut näitä videoita, missä ne syö sisälmyksineen vielä, ne jossakin oikein valuu, kato, ne on märäntyneet sisälmykset, että pistää koko kalan suuhun, ei siinä ole mitään järkeä, et ole koskaan kuulunutkaan syödä siltä. Noniin. Ei jatko. Hei, jos tällainen kysymys, jos tulisi maailman loppu ja ruuat olisi loppu, niin söisitkö sitten? Kyllä maailmanlopun edessä, koska sanotaanko, että kun siitä hajusta pääsee ohi, niin se maku jopa vähän oli toisaalta semmoinen pettymys tuohon hehkutukseen. Se haju oli kyllä hehkutuksen arvoinen, että pari kertaa tuli semmoinen hyvä. Pahin haju ikinä. Mutta se maku oli semmoinen hienoinen tavallaan yllätys, että mä voin nähdä, että joku saattaa siitä tottuessaan tykätä. Samalla kuin suomalaiset tykkää mämmistä. Ja sitten australialaisilla on tää mikä ihme semmonen hiiva juttu sen purkissa. Mikähän sen nimi on sen? Vegemite. Joo, Vegemite. Nää on semmosia, ja sitten haggis löytyy irlantilaisilta, niin jos siihen on pienestä pitäen tottunut, niin siitä saattaa jopa ehkä tykätä. Mikä tää hanska on? Joo. Nyt on niinku... Peukalo keskellä kämmentä. Nelisormisella. Kyllä, joo. No niin, se oli siinä. Haistiaiset nyt pitää ottaa. Tuo sniffaus. Ihan nenä tohon kiinni. Sillä että se vähän jopa jää siihen nenän päähän vielä. Hyvä henkeä. Vielä kerta. Tää on viimeinen. Semmoinen iso. Ihan kauheeta, kun vedät tommosen, tiedätkö, semmosen... Ja vähän suun kauttakin henkeä. Pitkä. Se jää tonne sierainkarvoihin. Niin jää. Se pysyy siellä vielä viikon. Tää oli tässä. Tavainen syö. Vaimolle terveisit, kyllä sä pystyy sitten tän vetään kyllä. Kyllä, me tullaan vielä kuvaamaan, missä kun sä vedät. Voidaan tehdä niin, mutta niin en mä kyllä omia rahoja niin enää toiseen kertaan laita. Mites näiden kanssa toukutaan? Toi ei tulla lautanen ikinä puhtaaksi. Se pitää jättää roskissa. Upota ne sinne veteen. Ehkä ton veitsen saa vielä hinkutettua. Ei saa. Heitetään mä laitan kaikki tänne veteen ja joo, ja kansi kiinni. Niin. Joo. Sitten ja toi kansikin. Laittakaa sitä vettä. Kato, siellä ne kelluu. Kuolleet kalat nousee pintaan. Mulle tuli taas semmonen röyhtys. Kuolleet kalat nousee pintaan. Siitä naminaa. Siinä on vähän semmonen sipulinen maku kyllä. Kato, siellä on mätiä kaikki mukaan. Joo, se on, ne on ihan kokonaisena sinne laitettu. On siinä joku sipuli. Hei, veikö sä kaikki hanskat nyt sitten? Siellä on vielä tuo yksi on aina puhdas hanska, ettei ole väärinpäin vedetty toi paha aineen hanska. Se oli semmoista. Pannaan se kiinni. Mm-hmm. Onks nää kaikki nyt, mitkä saa hävitä? Joo, ne saa hävitä. Nää pitää laittaa jonnekin sekajätteeseen. Näet ei kyllä... Sekajätteeseen. Tuolla takana on sekajäteasia. Mä voin uhrata tän, vaikka mä toin. Suunnittelen melkein tuolta kautta liikkumista ulkopuolelta. Jäteastian suuntaan. Jätkät voi viedä tän. Ei tarvinnut yrjätä. Mä voin viedä sen. Mä voin viedä tän. Käydäänkö siellä? Tota ei saa unohtaa. Tullaanko me samaan kautta takaisin?
tulla. Voidaan. Oven koveksi pidemmekin. Joo. Nyt joutuu vähän kiiretä. Saatteko te menee? Saa ne menee, ei samalla kuin tuolla meillä. Puhdataanko me toi veitsi? Tää ei oo, meillä on tuolla jätelähtiä, tähän mulle ei oo avainta. Mä menen tästä. Oho! Uhraan todellakin. Hauska veke. Sen tosta saa vielä. Meinaanko uhrata ton veitsi? No sitä mä en tiedä. Lähtisiköhän se siitä pesussa kun oikein jyssä? Vois se lähteä? Tää on kyllä, nyt mä koskin sen. Mä voin kantaa sitä tällä hanskalla. Joo. Sitten ton veitsi ei uhrata sitä, mutta nää muut. Mulla on tuolla. Ei, miten voi noin paljon tarttua toi hajo? Tähän avaimia tässä. Ei, kun onks se mulla autossa? Onks mulla auton avaimet tuolla? Siis tähän veitseen tarttunut haju. Aivan käsittämätön. Miten paljon voi lähteä hajua? Tää on aivan hirveä. Ota, sniffa. En tiedä, pystyykö tätä enää käyttää. Voidaanko uhrata se? Ehkä me voidaan. Uhrataan veitsi. Me uhrataan veitsi. Ei me haluta sitä. Ei pysty vaan. Joo, mulla ei oo avaimia tänne, mutta... Jätetään ne siihen. Hei! Kato, mä voin tulla sitten tänne kun mä teen lähtöä kotiin päin. Mä käyn sitten laittaa. Tää on kiva, kun joku alkaa siirtää niitä tosta. Joo, mä tuun tuon avaimen kanssa. Mulla on kyllä vähän semmonen, ihan pieni semmonen pallo tässä. Semmonen, vähän semmonen esikuvotus, semmonen yökkö. Suusremmin. Toinen hanska tai käsi haisee pelkästään sille lääkärin hanskalle. Mutta tässä toisesta on tullut läpi. Onpä. No ei pahasti. Ei pahasti, mutta vähän. Kato, ei Porsche, eikö hieno? Todella hieno. Mikä se on? GT3 RS. Tulee röyhtäyksiä koko ajan. Joo, täytyy vähän varoa niitä röyhtäyksiä. Mennään vetää ne kebabit nyt sitten, niin... Joo, käydään niin. Tätä vähän tuolla kätkäilyissä ja muuta. Sitten mennään kebabille. Vetään noin kauan. Vai haetaanko kebabi tonne? Niin, otetaan kebab, siis kebab mukaan, niin me saadaan mennä. Niinhän mä sanoin. Niin. Simalla. Niin. Mä en tiedä, jääkö me tähän hajua tähän. Takki, en tiedä. Ei tää vaikuttaa ihan okolta. Ihan ok. No pistetään ne tuhoja vielä, mutta nyt mä käyn pesemässä käsiä. Mulla on vähän ällötys, hei. Mulla vähän ällöttää. Ällöttää? Vähän ällöttää. No vähän on se jälkiällötys. Mä söin vähän isomman palan kuin sä. Mä tää söin kyllä. Siitä voi tulla semmoinen. Tosi suolasta se oli. Noni, eiköhän se oo sitten... suoritettu ja kebabin paikka. Kuulemiin!